vihollisen settiin, että ei mitään jälkeä. Noniin. Sitten mentiin. Eli vasemmalla puolella meillä löytyy Insiders jälleen kelaa sinisenä. Pumax pelaa Muradin ja Mikuli pelaa Jaina. Cobra pelaa Sonia, Fatal Rehkaria ja Panda Falstadia. Sitten oikealla puolella punaisissa meillä löytyy Willpower Gaming, Sephira pelaa Vallaa, Manga Brightwingia, Emasik Anubra Arakkia, Timi Johannaa ja Kaeltas, Jacko Kaeltasia. Ja jos vanhat merkit paikkansa pitää, niin kohta tässä tapahtuu semmoista mähinää, ettei mitään järkeä. Ja niin käy nytkin, paitsi että Valla lähtee tänne yksin puskemaan. Yksin lähtee puskemaan. Siellä koetetaan saattaa Topin Watchtowerit. Tää on elintärkeä tämä visio tässä Topissa, että tuo Watchtoweri on hallussa. Tällä hetkellä siniset selkeästi veitä, mutta toisaalta ihan ei siinä ole mitään kysymystä siinä mielessä, että tämähän on 5 vastaan 4, niin tuskin punaiset lähtee edes kontestaan, koska ne on niin vahvasti nämä siniset tässä. Mutta toisaalta siniset ei saa yhtään soukkia Botista, paitsi nyt saa, koska Falstadi lenti sinne. Mutta edelleen aika jäänä Topissa 4v2. Lähtee vähän roteittaamaan sitten sinne ensimmäiset arkut tuli 5 kolikkoa jaossa tässä Topissa. Samaan aikaan Johanna kärjessä, se ottaa kaiken damagen vastaan. Kaeltasi tulee perästä, purstaa. Sieltä itse asiassa saatko Johanna? Ei saanut. Hyvin blokkasi tai Anubarakki. Punainen tiimi sai kaikki kolikot täältä Topista. Mites täällä botissa tällä hetkellä? Okei, Valla ja Falstadi. Oi, nyt tulee kiire. Nyt tulee kiire Vallalle. Ja näin. Meillä on 3 kolikkoa vastaan 7 kolikkoa. Sitten kohta lähtee tuo palautusruljassa, kun ruvetaan palauttaa tosiaan tähän keskellä mappia sijaitsevalle merirosvokapteenille näitä kolikoita. Katsotaan tässä välissä vielä, että mitä talenteja on otettu. Muradin otti Reverberationin, Jaina otti Lingering Chillin, Sonia Warpaintin, Rehkar Electric Charge ja Falstadi Seasoned Marksman. Sitten Valla, Siphoning Arrow. Niin, no, kolikoiden putoamissuunta on kyllä kieltämättä. Siellä on aina pientä tuuria. Brightwing otti Hypershiftin, Anubaraki Extended Spikes, Johanna Knight Takes Pawn ja Kaeltasi Mana Addictin. Sen pitemmittä puhetta mennään takaisin actionin pariin. Punaiset rupeaa ottaa tätä Watchtoweria ja Brightwing blinkkaa sisään. Saavut otetaan Muradin. Muradin pystyy kyllä tosi hyvin hyppii sieltä täältä. Saatu puustattua damagea. Ei saanut ihan puustattua kuitenkaan. Tällä hetkellä levelit ja expo melko tasoissa. Sinisillä pikkuinen johto. Ne on pikkusen paremmin soukattua expaa tässä näin. Aika rauhallisesti tässä edetään, mutta nyt meinataan kääntää, koetetaanko sitä Jainaa ottaa. Samaan aikaan täällä taustalla Sonia, kuten chatissakin huomattiin, niin siellä Sonia yksi ottaa näitä kämppejä. Ja saa täten lisää puskuvoimaa tänne tulosten torneja kohtaan. Tässä on erittäin vaarallinen pusku itse asiassa tulossa, niin saa tosi paljon damagea tehtyä näille torneille. Katsotaan sitten. Samaan aikaan siellä Valla ja Brightwing otti myös omat siegensä. Ja täällä otetaan jo, aivan, täällä otetaan cruisereita jo valmiiksi. Se on Sonialla on kyllä hyvä ottaa noita. Tosi kova pusku ja tosi hyvät ratkaisut. Tuossa on punaisilla ihan kyllä selkeästi pitelmisestä, jos ne meinaa saada tämän pysäytettyä, koska nyt rupeaa tulee lihaa niin paljon tähän muuriin eteen. Ei vitsi. Samaan aikaan, no sinistä voi lähteä täältä ihan hyvin roteettaan tähän keskelle, koska punaiset joutuu kuitenkin puolustamaan täällä näin. Saako palauttaa? Ei saa palauttaa. Tää on vähän niin kuin äskeisessä mapissa ne tribuutit, niin tässä on nämä kolikat, että tää on aina hirveän pitkät mäiskeet menossa. Voi saatko niitä rehkaria, ottaa hirveästi. Valla tuli sivusta ottaa damagea. Ei, pikkusen meni Anubrakin stunnin ohi, mutta ei se mitään. Siitä saako vielä yhden? Kyllä. Rehkar tippui siinä. Johanna vielä pikkusen Soniaa jahtaa, mutta ei mene enää pidemmälle. Sen sijaan Falstadi jää täällä itsekseen. Nyt saa hyvän palautuksen punainen tiimi.
Saako peräti koko turn inni? Kyllä. Kas näin. Ja näin tapahtui turn inni. Ja mitäs täällä tapahtuu? Ensimmäisenä lähdetään ampumaan keskellä. Juurikin näin. Kuten katsojat näette, niin no, toi kollegoiden palauttaminen on erittäin hyvä juttu. Siksi lähinnä, että nämä rakennukset tuhoutuu aivan todella nopeasti. Noin, box ja box. Tää nopeuttaa tätä peliä huomattavasti. Tässä nyt haetaan selkeästi ehkä fightia. Tässä on nyt 4 vastaan 4. Falstadi pystyy tosi nopeasti. Sieltä kaatasi vähän burstaa rehkaria. Tästä topissa, ja kun botissa korjaa Falstadi ja Valla vuorotelle ampuu pikkusen toisiaan. Nyt sai Valla tehtyä hyvin damagea Falstadille ja saa otettua hyvin itekseen tästä tätä chestiä. Samaan aikaan topissa. Saako punainen tiimi, antaako ilmaiseksi melkein? Kato, siitä sai! Herra jestas! Punainen tiimi saa nyt molemmat chestit ihan kokonaan. Nyt on kyllä niinku... Ei ole ihan hyvä sinisten kannalta tällä hetkellä. Täällä on kolikoita. Kolikoita on tällä hetkellä sinisillä 10 ja 15 vai 14 punaisilla. Katsotaan missä vaiheessa punaiset lähtee sitten palauttaa. Ihan niin kuin nyt lähtisi. Joo, kyllä. Nyt mennään palauttaa. Koitetaan saada toi 12 täyteen. Samaan aikaan täällä on bruiserit otettu topissa. Koitetaan saada pikkusen puskemaan tätä topiin ja enemmän, koska nyt selkeästi ollaan pikkusen enemmän tuolla sinisten puolella. Samaan aikaan punaiset sai tosi hyvin palautettua kaikki koiliin. Sieltä... Oho, siinä kävi box. Sanotaan, että tuo oli hieman antikliimaktinen niin selostamisen kannalta. Täällä näin hyvin pusketaan. Koitan tässä lukea chattia samalla, mutta no, keskitynyt pelin selostamiseen ehkä. Tosiaan punaiset sai toisen turnin niin kokonaan. Ja samalla koitetaan pikkusen tätä bottia puskee. Kuten nähdään, niin täällä toppit kiipit on nyt 4 vastaan 6. Pahalta näyttää, mutta toisaalta täällä on hirveä määrä kriippejä tulossa. Ja täällä Kaeltasi jo itekseen ottamassa näitä kaikkia. Kyllä, nyt selkeästi sinistä on päättänyt, että ei vitsillä, niin kyllä niin palautetaan tämän kerran. Ja täällä on hyvissä asemissa kaikki. Ja aina täällä pikkusen taaempana Muradin tuossa savussa ottelemassa. Ja punaiset katsoo, että ei tässä kannata edes lähteä kontestaan. Ei mitään järkeä. Ehkä ne ajattelee, että niillä on varaa pikkusen menettää. Sieltä otetaan toppi, korjaan bottibruiserit. Kyllä, lisää puskuvoimaa. Lähdetään vielä puskemaan tätä bottia. Nyt olisi pikkusen kiireesti tultava kaikkien muidenkin. Tuntuu, että tämä bottileini tuntuu olevan aina se kaikista äkäisin leini, että täältä vaan tulee näitä tappeluita. Siinä tulee hirveettä mähinää. Siellä menee Johanna ihan kesken, saa kaikki stunnattua hetkeksi. Valla tulee ultin kanssa, ei ihan osu kunnolla siihen ja sillä ei damagea saa tehtyä yhtään. Rauhoittuuko tilanne? Kyllä, tässä ruvetaan pikkuhiljaa taas menee omille leineille. Eikö mennä palauttaa? Kyllä, mennään palauttaa. Ja totta kai kiitos huomiosta chatissa, että kyllähän toi koinien määrä... Oi, siellä saa Sepiro hirveän määrän damagea vastaan sieltä 4 vastaan, Korea 3 vastaan 1, niin siinä ei hirveästi Valla sano mitään heitä vastaan. Tosiaan siis tiimin koinien määrä näkyy tuossa ja sitten palautetut näkyy tässä. Kyllä. Kiitos hyvästä huomiosta siellä chatissa. Siellä puuttuu vielä 1 kolikko. Kellähän se löytyy? No siellä löytyy kuule... Löytyy niin Sonjalla. Sonja saa ihan rauhassa palautettua sen ja niin siniset saa tykkitulta jälleen kerran lisää. Nyt taas ruvetaan kontestaamaan näistä arkuista. Vahvasti sinistä menee toppiarkuissa on 3
4, 5, kaikki tulee toppiarkoille. Ne haluaa varmistaa, että nyt saadaan tää varmasti clearattua. Tää arkku meille itselle. Punaista tulee pikkusen myöhässä ja nyt lähdetään saman tien kontestaan täältä bottiarkkua. Ja sinne palstari lendi nätisti. Hetkone! Mihin Sonja kuoli? Hittolainen, meitsi vaan missaa näitä tilanteita. Pahoittelut siitä. Joo, tosiaan nyt ei punaista sanonut yhtäkään voimia tästä. Päättävät, että lähtevät 4 puskeen tätä bottia samaan aikaan, kun Johanna ottaa täällä taustalla kolikoita ja en tiedä ottaako vielä campingit tosta. Ei taida ottaa. 3-4 botissa. Plus Jäger. Ei, nyt lähdetään palauttaa. Sieltä tullaan. Koitetaan tulla selustaa, se näyttää Muradin aika paljon damagea, mutta ei se auta. Se on aika vahva tyyppi kuitenkin loppujen lopuksi. Nyt punaista saa palautettua kaikki. Siitä lähtee. Sonja joksi tahtiojossa vihollisten sinne. Kyllä. Ja siellä näköjään lähtevät kolmella toppia kleeraamaan. Koittavat saa puskua todellakin lisää tänne. Ja täällähän on herran jestas. Täällähän on enää tänne saakka on kuule kleerattu kaikki. Oho, Cobra tippu pelistä. Näköjään taas uudestaan pääsi peliin. Hyvä. No niin, sitten paustettiin peli hetkeksi. Näinhän siinä voi käydä välillä. Tällä hetkellä täällä on nyt no, odotellaan sitten. Mitä tapahtuu seuraavana? Kyllähän tämä nyt vaikuttaa siltä, että sinistä kattaa palauttaa kolikat siis 6 Jainalla. Rehkarillakin 3. Joo, täällä kyllä tää toppi tulee kyllä puskumaan ihan nätisti. Nätisti, kun siinä on noin bruiserit valmiina. Nyt Cobra sanoo, että olisi ready. Noniin. Ja siitä jatketaan peliä. Hyvä. Ja siellä lähtee saman tien palautus uudestaan pausen jälkeen käyntiin. Kyllä sai keskeytettyä hetkeksi. No, ja tässä mähistään taas. Brightwing on tällä hetkellä topissa ottamassa noita waveja, mutta todennäköisesti blinkkaa kohta tähän keskelle avuksi, koska tää tulee olemaan nyt 5-4, niin Brightwing on pakko tulla tähän kohtaan. Lähteekö sisään? Sieltä lähti Muradin sisään, saa murskattua hirveän määrän damageen kaellasi. Samaan aikaan Vallalle tää tosi hyvä ulti. Siellä saadaan puskettua. Falsteri puhaltaa tosi hyvin. Mitä täällä tapahtuu? Brightwing blinkkaa sisään pikkusen liian myöhässä. 4-3. Tosi hyvin saa sinistä annettua damagea. Että kyllä tässä vielä Johannakin menee alas todennäköisesti. Vai meneekö? Ja vieläkin kuolee Brightwingin kuolee tästä. Ai nyt se 4 kuolemaa. Ja sinisillä 1. Se on kuulkaa nyt niin, että täällä on sinisten puolella lettukestit. Siellä kuule mennään kioskille ostaa lettuja. Nyt voidaan naattia hetki. Siellä on punaisilta vielä kolme alhaalla ja voidaan miettiä seuraavaa liikettä. Mikä se sitten onkaan? Tännehän mentiin suoraan ottamaan bottibruisereita. Samaan aikaan saatiin punaista sai clearattua topissa tuo wave. Siniset kerää, varsinkin rehkari kerää täällä ahkerasti kollegoita. Menee todennäköisesti tähän toiseenkin. Ei mene sittenkään toiseen kolikkaan.
Joo, siellä on pojat kerääntynyt ottaa siekejä kaikki yhdessä, koska yhdessä tekeminen on mukavaa. Näin se pitääkin olla, siitä parit kolikot samalla. Nyt lähdetään taas palauttaa. 16 kolikkoa tarvitaan tällä hetkellä. Sinisillä on 12. Punaisilla on huomattavasti vaikeampi kolikkotilanne. Vain 2 kolikkoa ja 16 pitäisi saada. Nyt vaan punaiset on keskittynyt vieraamaan näitä veivejä täältä. Ja nyt sinistä tulee vielä tänne. Nyt sai siitä Johannan kiinni tosi pahasti ja siinä räjähti valla saman tien. Aivan saman tien Brightwing blinkkasi sisään, sai blinkattua onneksi ulos tuolta. Mutta nyt sinistä pystyy ihan helposti varastamaan tästä nämä punaisten bruiserit, jotka lähtee puskemaan tätä toppilinjaa sitten. Kaelta se todennäköisesti joutuu torjumaan tämän. Se oli hyvä veto sinisiltä tiimiltä. Nyt ne saa täältä molemmat nämä chestit ilmaisiksi. Ne saa turn inni uudestaan ja ne saa lisää tykkitulta. Ja hupskeikkaa, täällä on kohta kaikki. No täällä on, okei, täällä botissa on vielä torneja hyvin jäljellä. Kyllä tää rupeaa rapautumaan pikkuhiljaa tää punaisten puolustus täällä näin. Liian rauhallinen ääni, kiitos siitä. Mun pitäisi innostua ehkä vähän enemmän. Mä pahoittelen, että mä en ole niin innostunut, mulla on pikkusen flunssa päällä. Plus, että on mun ensimmäinen selostus, mutta tästä on hyvä parantaa. Mä koitan olla innostuneempi ja kaikkea muuta sellaista kivaa. Onko itse asiassa punaiset menossa koittaa bossia? Sinistä tän tietää hyvin, koska niillä on visio tossa tornissa. Ei, ehkä ne hakee tiimifightia. Itse asiassa Väbittihän taitaa ollakin huutelemassa lautana mukaan. Kyllä vain. Otetaanko tiimifightia tästä? Johanna koittaa pikkusen mennä kokeilemaan sisään. Anuparakki pisti tunnia sisään. Vähän koitellaan, että miten tässä uskaltaisi mennä. Sieltä saa nyt Jimmy koitti palauttaa, mutta ei palauttanut kuitenkaan. Sieltä lähdetään chaseaamaan siniseen. Nyt on aika ahas paikka taistella, että kun sais kuule kunnostua, niin sieltä tulee Anuparakki sisään. Hirveet burstidamagit siellä, mutta Anuparakki ottaa kovasti damagea. Ihan ok vallan ulti siinä. Nyt saatiin 2 heroa sinisiltä tapettua ja punaista chaseaa kovasti perässä. Nyt täällä on sieketkin puskamassa. Ottaako ne vielä tosta noin sieket? Saa nähdä. Joo, Väbään selostus englannissa on vähän semmoista, joo, kieltämättä. Joo, sit kun mennään koittaa bossia. Siitä vähän näyttäisi. Kyllä. Pusketaanko tällä voittoa? Saa nähdä. Niin, hetkonen, täällähän on päästy jo Korealle, sillä kun katapultit pistää menemään ja noita Korea shieldeja. Samaan aikaan kuitenkin täällä botissa sinistä ottaa bruiserit, täällä on sieket myös menossa kohti bottileinia. Mitä tekee punaista? Okei, antaa bossin vaan yksin mennä ja täällä sitten ruvetaan keräilemään kolikoita lisää. Eikä mennä bossin mukana pushaamaan. Täällä clearataan. Saadaan toppileiniä puskemaan muutenkin creepien kanssa. Nyt puuttuisi 4 kolikkoa enää sinisiltä. Sitten rupeaa olemaan jo tiukat paikat punaisilla. Kyllähän täällä ihan hyvin on saanut aikaiseksi toi bossi, mutta hyvin sai sinistä kuitenkin tuottua. Nyt kontestataan selkeästi.
Nyt sais nimittäin kaikki palautettua. Nyt sais kaikki punaiset palautettua, jos saisivat vaan rauhassa. Ai vitsit on lähellä. Ei siitä sai, Anuparakki sai kyllä pikkusen burstia taas. Nyt lähdetään menemään sisään. Sonja vähän kävi kokeilemassa. Ei, nyt mennään taistelemaan tästä toppi. Aika potti arkosta. Vitsit, mulla menee koko ajan nyt toppi ja potti sekaisin. Se on tätä kun pitää koittaa moottori turpailla, niin Muradini ottaa täällä piilossa. Nyt menee sisään. Ja siitä. Sai hyvästä tunnin, mutta ei. Sefiro valla itse asiassa kärjessä tässä. Ei ehkä se paras tilanne. Katsotaan mitä koittavat. Nyt olisi nimittäin punaisilla olisi koineja kyllä tosi hyvin. Nyt jos vaan pystyisivät palauttaa. Oi, niin lähellä oli, mutta ei saanut palautettua. Pakkohan niitä koittaa, eihän siinä muu voi. Ei pystynyt, niin paljon häiritsevät noin siniset. Ei pääse punaista ollenkaan palauttaa. Nyt niitä on pakko mennä puolustamaan, koska niiden Korea on tällä hetkellä hyökkäyksen alla. Siellä katapultit pistää menemään. Ei auta. Nyt Väpä, sulla on pari päivää aikaa sitten tehdä sellaisia kunnon analyysejä. Suunnitella, että sä hommaat nyt kaiken mahdollisen tästä. Imeet kaiken tiedon ja oot sitten lauantaina analystina. Sieltä lähtee hyvin menee sisään. Oi, siitä saatiin tiputettua Jaina. Saahanko vielä muita? Kyllä sieltä Anuparak sai hyvin blokattua Muradinia. Ja Muradini käytti ultisa. Sai hyvin sitten. Saavatko rehkari? Saavatko boostattua rehkari? Nyt näyttää aika pahalta. Kyllä vain. Niin nyt pääsevät palauttamaan. Se oli hyvä fightti punaisten kannalta. 2 kuolemaa ja 2 tappoa punaisille. Ja nyt sinistä joutuu miettimään pikkusen uudestaan tätä niiden strategiaa. Punaiset ottaa vielä siegen tässä kaiken kerta kiellon päälle. Saadaan siitäkin lisää puskua. Kyllä. Brightwingi täällä vaan tuikuttaa itekseen tuolla sauvalla ja nyt se vaan hävisi jonnekin. No niin, siellä pusketaan tiellä. Anuparakki ei kannata kuolla tällä hetkellä, sulla on 11 kolikkoa, älä vaan kuole. Sieltä kiippi menee hirvetä tahtia rikki. Tässä ei voi muuta sinistä kuin vaan odottaa, että tulee pikkusen lähemmäs, että saadaan ehkä Koreen damagea sitten auttamaan tätä puskua. Tai torjumaan tätä pusku kokonaan. No niin, punaiset on tyytyväisiä. Ne lähtee pois. Taasko mennään mähiseen keskelle. Ei mennä, sieltä lähdetään ottaa Okei, siniset luulen nyt selkeästi, että punaisetkin olisi tullut palauttaa, mutta ei. Pistävät vaan bruiserit puskemaan ja kiinnittivät huomiota. Sinisten huomioon tuonne bottileinille, että on pakko defaat toi, koska nyt toi bottileini on täysin auki. Itse asiassa sekä botti että midi on ihan auki. Täällä on enää 1 kiippi jäljellä. Ja valintoja on pakko tehdä. Nyt jos pääsee palauttaa, niin siellä tulee ehkä ratkaiseva turn in ja sieltä ottaa jälleen kerran jäätävän määrän damagea toi Sonja. Ja toi bursti mikä on noilla punaisilla, niin se on kyllä kova. Nyt jos saa palautettua, ei saa palautettua. Aina niin lähellä. Sinne Johanna meni sisään. Ihan täysin. Sonja tuli tuolta piilosta. Ei ollut kuuropiiloa tällä kertaa. Taas vähän tanssitaan puolia toisin. Mitä tässä voisi tehdä? Valla lähtee kiertämään täältä alta. Ei uskalla. Ja koko ajan toi yrittää toi Anuparakki palauttaa. Sieltä Muradini otti hirveän määrän damagea. Anuparakki ja Johanna on sisässä. Sieltä sai Valla tosi hyvän niin ultin päälle. Rehkari menee siinä. Voiko olla näin? Meneekö tää 2-0? Nyt chaseataan. Siellä on Jaina. Siellä on Sonja. Näyttäis pahasti siltä. Kato, ei ihan stunni osunut. Kaelta sitellä jahtaa. Kato sieltä stunnia. Ja burstia. Näin. Nyt näyttää pahasti kuule siltä, että tässä rupeaa olemaan GG. Kyllä. Kyllä vain. Hyvä pojat.
GG. Ja näinhän siinä kävi. Hyvät naiset ja herrat. Että Willpower Gaming otti 2-0 voiton Insidersista. Ja that's that. Tiukkoja matseja oli molemmat todellakin. Ja tällä kertaa ei voinut mitään. Toinen tiimi oli parempi ja voitti.